alkaa olla syksyn tuoksua. On maatuneet kasvit ja kosteen maa, niin se tuoksuu semmoiselle syksylle. Sehän on tulossa se syyspäivä tasaus, niin sehän on niinku kesäkauden loppu. Kasvikauden loppu. Lähdetään sulattelemaan, että mitä on kasvit ja miten on kasvit. Testaan tässä tätä videokameraa, kännykän videokameraa, että uppaako se, kun mä aikaisemmin tuolla kuvasin, niin se pätki tosi pahasti. Otan tämmöisen lyhyen pätkän videota ja testaan sitten, että vieläkö pätkii. Toisinaan aika pahasti pätkäsee, jää niinku jummii se kuva, että varmaan sieltä pitäisi välimuutit tyhjentää ja kaikki. Mä muistan, kun lapsena kun käveltiin kotiin kouluun, niin tässä jossain lähettyvillä, tässä on tämmöinen iso kivi. Joskus kiivettiin tuon kiveen päälle pikkupenskana kaverin kanssa. Siinähän se kivi pötköttää. Kun mä kuvaan tässä, ihmisiä kiinnostaa kauheasti, että mikä se täällä on tämmöinen elätti. Kuvailee. Eli tässä oli semmoinen pankkirakennus, joka nyt on, se on purettu. Tuossa se oli. Ja tuolla missä näkyy tuo linja-auto, siinä oli niin sanottu Jaskan kauppa. Nyt mä lähden kävelemään tuota koulurakennusta kohti, se näkyy tuossa talon päädyssä. Tuommoinen maalaus. Hienohan se on. Tässä käytiin ala-aste. Ja asuttiin kilometrin päässä tästä. Hienohan se on tuo maalaus tuossa.